Jees, tuota testissä olis. Tämmönen. Grandiosa, American, double bacon, panno pizza, mozzarella juustoa, pekoni ja sibulia. Nyt te pyytävät. Kattas. 225. 200. Ai. Pekoni pizza, posta pakkaus, katsos minkä näköinen se paska on. Oho. Katsotaan. Tuollainen. Hyvää ja ravitsevaa pannu pizzaa naamioon. Sitten valmistui joskus. Näihin kuvien näihin tunnelle minulle. Mä ette pyytä.